Hei! Tervetuloa Vitsitsikseen podcastin pariin. Minä olen Heikki Vilja ja tänään meillä onkin vuorossa erikoisjakso, koska meillä on Mikko Vaismaa palaa! Tai Mikko Vaismaa osa kaksi. Mikko Vaismaa is here again. Kiitos. Kyllä. Kiva, kiva tulla. Kakkososat on yleensä tunnetusti huonompia kuin ne, ne on, on. monesti, mutta hmm. sitä kakkonen on tunnettu mestariteos. No jätään siihen. No jätään siihen. Toisaalta sit ehkä me ollaan tappaja hai seiska. Onko <laughs> niin, niin menee? On. Mutta se on vaikea. Mä yritin miettiä, mä kirjoitin oikein tänne, että Mikko Vaismaa palaa. Sitten mä ajattelin, että se on vähän harhaanjohtavaa. Niin, niin, niin. Että ei se silleen. Siinä on monitahoinen. Monitahoinen selitys. Niin, tai moni, moni, monitasoinen tämmöinen tota. <laughs> niin no. Mutta tämä alkoi yhtä hyvin. Mä yritin kuunnella se meidän edellisen jakson, että sitten voi katoa näin mennä. Sä olit silloin Kaksi ja puoli vuotta sitten Oli täällä, niin tota, mä yritin kuunnella sitä, mutta en mä jaksanut kokonaan, kokonaan. Niin. se jäi kesken, joo, joo, niin. mutta se ei ollut sinä Mikko, Sen takia mä nyt se ku... on ihan hirveä, mä en tajunnut millaista on kuunnella niin omaa. Omaa puhetta, kun mä kokaisin. Koko ajan hykertelin, se oli aivan kauheata. Ai sulla on sama. Siis Joo, se on uskomatonta. Siis Joo, sun puheet mä pystyin kuuntelemaan ihan normaalisti, ei mitään ongelmaa. Miksi mä puhun mitään? Kun jotain, esimerkiksi kun Instagramin laittaa jonkun Joo. video, missä puhuu itse, Joo. niin on semmoinen, oloku katsoo sen sitten, että ei tämä on ihan. Mutta pakka tämä nyt on postata, mutta tämä on täydet niin. Mun Vaimo on nyt innostunut tuonne Facebookin Joo. puolelle tekemään tämmöistä. Että se vaan niin kertoo, että mitä tänään kuuluu ja tai missä hän nyt on. Joo. Ja Mä just satuin kuuntelemaan itse asiassa tässä tänne tuota, niin tullessa yhden pienen pätkän, minkä niin, oli ihan semmoinen, että tämä on loistava. Joo. Niin kuin, ihanasti niin hän puhuu Joo. ja – ja mä voin kuvitella, että hänellä on sama, kuin hän katsoo. No kyllä varmaan. Että, että, eli se on siis universaalia. On, on mutta siis mäkin ajattelin, että mä olisin jo tottunut siihen. Että onhan mä katsonut omaa stand upia ja kaikkea näitä. Ainahan se on vaikea, alkuun varsinkin, mutta sitten se rupeaa pikkuhiljaa tottua. Mutta tätä mä en ole kuullut. Mä en ole ikinä suostunut kuuntelemaan yhtäkään jaksoa tätä podcastia, koska Mä että miksi mähän oon tässä? Onko nämä niin, Tää on oh, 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 onko tämä niin huono? Ei, no, no toivottavasti ei, mutta niin kuin, mä ajattelin, että, sille, että eihän mun tarvitse, mä, mä oon, ollut tässä läsnä. kyllä, mun kyllä. pitäisi niin kuin, muistaa, että eihän mm. voi muistaa tietenkin kaikkea, mitä me puhutaan, mm. mutta, niin kuin, mutta tavallaan, että mä oon käynyt tämän keskustelun jo, ei mun tarvitse sitä kuunnella, mutta... Ja en aiokaan tästä lähteä. <laughs> niin on, niin, se on ymmärtänyt. Ne on kuitenkin aika tosiaan pitkiä, niin kuunnella nyt sitten asiaa, minkä se niin on niin kerran läpi. Mikä toi ääni on? There's, there's some weird sound. Dum, dum, Is it coming joku, through? joku hakkaa tuota tolppaa. Niin varmaan joku hakkaa tuota tolppaa. No ei se varmaan niin häiritsevää että jatketaan vaan. Et tätä tarvitsee leikkaisi pois. Tuohan on hyvä, voidaan puhua siitä. No mutta syy, miksi sä oot täällä näin osittain, on se, että ensinnäkin, ensinnäkin mä ajattelin, että on kiva, että tulee niin kuin, sitten, kun säkin oot meidän suosituimpia jaksoja. Se on niin kuin, oikeasti, mitä kuunnellessani ihmettelin, mutta ei vaiskaan. Mutta mutta tota, mä ajattelin, että jossain kohtaa on kiva, kun sitkö jo kaksi ja puoli vuotta aikaa. Mutta iso syyhän on myös, Mikko, meidän w stand-up kiertue, Kyllä. mikä alkaa syksyllä. Niin on, tässä on hyvä käydä vähän sitä läpi. Niin on. Että niin niin mitä on. me aiotaan niin, sillä tehdä. Niin, ja... Mitä juttuja saatteli tehdä, ettei tule päällekkäisyyksiä. <laughs> tää oliko tämä ihan loppuun asti ajateltu. <laughs> mutta se alkaa siis viides päivä, nyt tämä on niinku enemmän, tää on Mikko sä tiedät tää, mutta alkaa viides päivä lokakuuta Lahdesta ja päättyy 14. päivä joulukuuta Jyväskylään. Et siinä mielessä päästään sun kotikylälle viimeisenä. Mun kotikaupunkiin päästään viimeisenä, se on niinku satsattu sinne ja, ja tuota, ollaanko me... Sun Helsingissä. Ollaan me Helsingissä. Me ollaan kuule Helsingissä 19. päivä lokakuuta Aleksanterin teatterissa. Ja ollaan muutenkin, täällä on 22 eri kaupunkia ja, ja tota, ö, tiedot siitä löytyy tietysti Suomen standupclub.fi kautta tupla V. Niin sieltä voi katsoa ja löytyy varmasti Mikon sivulta ja munkin. Mutta tota, mitä, mikä, mikä, fiilis on lähteä? Minun kanssa. Aika, aika kiva fiilis. Siis, en tuommoista ennen päässyt tekemään, että on niin kuin oikeasti ammattitaidolla tuotettu. Niin. Tai odotukset on Odotukset on korkealla. No kyllä se ainakin toistaiseksi vaikuttaa. Siis. Joo, joo. Niin, että siis kun ei ole ennen tämmöiseen rundiin lähtenyt, mutta samalla jännittää tietysti se, että, että löytääkö ihmiset paikalle, koska mm -hmm. se, se juttu on kuitenkin, että me esiin ihmisille, jotka tuu, haluaa nimenomaan meitä tulla katsomaan, niin, niin onhan se ö, silläkin tavalla aika pysäyttävää, että miksi ne nyt ostaisi lipun tänne? No miksi ei? Miksi <laughs> ei osta? Siis kyllä mä sanoisin, että jos tämä vanha, vanha, jos sä käydä katsomassa vaan yhden stand-up shown syksyn aikana, hmm. niin Niko Kivelä, iso riski kaksi. Mutta jos sä ajat kaksi, <laughs> <laughs> jos sä ostaa kaksi, niin, <laughs> niin ei niin, vaiskaan. Mutta, tota, mutta siis, eh, mutta on se jännä, mua jännittää kans siis, siis öö, nimenomaan, kun en mäkään ole tällaista niin kuin, tehnyt tuommoista Öö, että mennään vielä kahdestaan. Tiedätkö, se, että se on niin sinä ja minä. Kyllä. Ja se on niin semmoinen jännä, että sit tavallaan, jos kukaan ei tuu, niin on semmoinen, no kyllä tämä meistä johtuu. Tiedätkö, jo jo. vaikka ei näin olisikaan. Niin mut mutta jotenkin mut se, meillä että... on se mahdollisuus, että me voidaan aina miettiä, että no kyllä se on Heikki. Joo, jotain. jotain. <laughs> yksinä on ihan hirveä. Se on aina kamalaa, kun teet sooloa ja olet silleen, että no on paljon on myyty lippuja ja sitten on sille no kuusi. Sitten mitä mä oikein luulin? mutta minä en myy. Mutta, mutta to, nyt se voi ajatella tosiaan, että se on toi kaveri, joo. joka ei myy. Joo, joo, joo. Mä olisin mennyt täyteen, mutta kun Mikko tulee, niin puolet lähtee. Joo, sama. Ai, Mikko. Se mun täytyy nyt tässä kohtaa sanoa, kun nyt tässä puhuttiin, että yhdessä joo. ollaan, niin että, että meillä on siellä siis tarkoituksena, että on äh, omat niin kuin mm. osuudet täysin. Joo. Joo, ettei mutta sillä mutta koko ajan. kyllä meitä näkee yhtäkin aika lavalla. Että. Kyllä, saa nähdä, miten se tulee. Sitten tulee aika mielenkiintoista. Mä odotan hyvin innolla. Ja onko sä innoissa siitä, että mä katoin täällä, niin mehän ollaan myös, kun lopetetaan sun tota, kotikaupunkiin, mutta me ollaan myös Kurikassa keikalla, kyllä. mikä on sun kotipaikka. Mä sen verran Sint... kuulin kun me puhuttiin joo, tosi paljon Kurikasta. Kyllä, paikka Niin sehän, syntymäpaikkahan joo, sillä on ainakin jos on syntynyt muualla kuin nyt asuu, niin. niin, niin se on monelle se lapsuuden paikkakunta on jäänyt niin kuin aika isona osana mm -hmm. elämää, vaikka se ajallisesti ei olisi välttämättä niin kuin se isoin Niinpä. osa, niin, niin kyllä on sillä tavalla jäänyt isona osana elämää, niin kyllä me sinne mennään. Kyllä me, me mennään. Mennään. Joo, ja. Kyllä me mennään. Toivottavasti katsojat ei kuule kokonaan tuota ääntä, mikä tuosta aina kuuluu, mutta hämmentävää se on, mutta ei me siitä välitä. No mutta hyvä, meidän kiertuees tulee aivan upea. Miten sun kesä meni, järvipurjehtija? <tuh> tota, millä sä menit muuten Ahvenanmaalle, kun sä merellä kutinit? Minä menin veneellä. Ei ole, mi millaisella? Sellaisella, no aika iso itse asiassa, oli vähän vaikea hallita tuota Viking Line Joo, näin, näin niin, ja tuota, siellä kansipaikalla istuskelit. oliko, niin, oliko oli. oma? O oli ihan oma, oli oma. Järvi purjehtijana meni kyllä, Joo. siellä keskellä järveä, niin tuota, aika pitkälti meni, meni niin esimerkiksi koko heinäkuussa voisi sanoa, että olen, olen ollut vesillä. Joo. Et, ja jos joku on seurannut mua Instagramista, niin on nähnytkin sen, että vesillä on paljon Joo, mutta se on jännä. Mä aina kiusaan sua sitä mutta se vähän, mitä mä olen purjehtinut merellä, niin hyvä luoja. Mä olisin halunnut purjehtia järvellä. Sehän on <coughs> ihan järjettömän vaarallista se merellä olo. <coughs> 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 on, on, jos, jos, ei, osa. <tos> <tos> jos ei osaa. Jos No ei me osattu. <coughs> se on ollut, eikä me olla käyty. Toki kuulostaa ne että merellä, niin jossain Suomenlinnan, tiedätkö sä, lähellä. <coughs> lähellä, tiedätkö menee että ei olisi missään avoin, niinku ei joo, lähelläkään. Kyllä. Ja silti silleen, että herranen aika jo tässä niinku, tuulee niin kovaa, että me kuollaan kohta kaikki. Joo, joo. <laughs> se, on, se, on, se on hyvä lähtökohta. Kaikki kolme kyydissä <laughs> joka jokaisella on sama ajatus, me kuollaan <laughs> kaikki. <laughs> se on hienoita. Se on mun mielestä paras pakko kertoa tämä. En tiedä, onko mä kertonut tätä ehkä. Olen varmaan sulle kertonut, mutta en varmaan yleisölle. Niin hienointa on, että me purjehdittiin. Sitten tuuli oli sen verran kova, että me oli pakko ottaa moottorikäyttöön myös jotenkin niin kuin näin suojata. Mun tehtävä oli pitää sitä Me Nyt mennään niinku suoraan koko ajan. Et nyt pitää olla ja Aatu Raitalan tehtävä oli pitää, kun se perämoottori oli semmoinen vika, että se saattoi se kiinni, niin se saattoi kellahtaa näin niinku sivuttain. Ja. Ja, se oli ja Aatuhan se ty tyylisti ja sitten Taneli, joka ainut, joka osasi jotain niin yritti sitten niitä purjeita ja muita ja me mennään suoraan ja yhtäkkiä meidän me, me ruvetaan vaan siis pyörimään ympyrää, niin kuin näin koko ajan. Ja sitten Taneli huutaa, mutta pidä suoraan, mä, yritän, mä yritän, me mennään. Ja sitten mitä se Aatu tekee? Niin se istuu siellä vaan semmoisessa joogaan, se risti siellä. Mm, mm, mm. ihmettelee meninkin, ei pidä sitä moottoria yhtä. Että se on kaatunut siis kyljelleen ja sen ja. takia me mennään näin. Ja me huudetaan silleen, että Aatu, käännä moottori, käännä moottori. Ja, ah, selvä. Ja käsittää, että käännä moottori täysille. Ja kääntää sen kaasukaavan täysille, joka tekee, että me mennään aivan vaan holtittomana heilutaan ja lopulta Taneli joutui juoksemaan sinne ja nostamaan sitä moottoria ja samalla pitää Aatua veneessä. Sitten se oli niin hienoa ja sit me siitä lopulta selvittiin ja sitten syödään eväitä ja niin kuin ollaan päästy ja sitten ihan ihan hiljaa kaikki. Sitten lopulta kun mentiin rantaan ja lähdettiin Aatun kanssa, 200 ei vielä sinne veneen, lähdettiin kävelemään ja kumpikin se Aatukin katsomaan oli se, että minä olin ihan varma, että me kuolemme. Ja, ja, ton tarinan jälkeen, niin, niin mä luulen, että ei itse kannata tulla edes järvelle. Ei mä vaan luulen kanssa. Tanelillakin on nykyään moottorivene. se purjehtiminen loppu sitten, mutta, mutta, se oli hauskaa. No mutta jotain, mitä isoa uutta on tapahtunut sitten sun viime jakson jälkeen, niin susta on tullut ö, iso vanhempi. Kyllä, on ukki. Ukki oikein, ja. onneksi olkoon. Kiitoksia, kiitoksia. No, onko se niinku erilaista nyt sitten, kun... O joo, on kun sä oot kuitenkin aika nuori sellainen. Joo. Kyllä tai se on. ehkä. Joo. Tota, 53-vuotias ukki, mikä on varmaan nykypäivänä aika mm. nuori ukki, niin. mutta tuota, kyllä se niin muutti. Sitten on mm. vähän vaikea ehkä kauhean vahvaksi sanoa, mikä siinä muuttui. Ö, I, isoten ehkä semmoinen, äh, tota, että et joutuu oikeasti pistää taas niinku oman elämän mm. asiat jotenkin semmoiseen äh, tuota, jä, jä, järjestykseen, tai, tai se laittoi jalat taas maanpinnalle. Ja. Siis elämän rajallisuudesta. Okei. siis mikä on hauska, että mulla kävi näin. Totta mm. kai, siis se on ihana uusi elämä, niin, niin, mutta niin. samaan aikaan niin kuin jotenkin sellainen, että niin, että Mä oon nyt se vanhus. Niin totta. Et jos nyt jokainen miettii omia isovanhempiaan mm -hmm. elossa olevia tai, tai edesmenneitä, niin nehän oli vanhoja. Niin se on ihan totta. Ne oli aina niinku vanhoja. Se oli se vanha sukupolvi, mikä menee siellä kaukana kaukana joo, joo. edessä ja jos isoisä mitä tahansa niin kuin olisi kertonut tai kertoi lapsuudestaan, mm. niin sehän on jotain niin kuin aivan, niin kuin ei, siis, siis sehän on ollut, että oliko silloin niin kuin sisävessoja ja, ja eikä ollut mun isovanhempien niin, niin, niin. tuota, nuoruudessa. Eli se niin kuin, laittaa niin kuin tajun siitä, että jos mä olen elänyt nuoruuteni 80-luvulla, niin tälle pienelle tytölle 80 lukuun siis sehän on sama kuin meille meillä hmm. on jo joku niin kuin Venäjän vallan aika. Niin. niin, totta. No kun sama, sama mietti, kun samahan tuntuu siis jo niin kuin omille lapsille, kun selittää, Joo, kun Joo, 30 jo. vuotta ikään. Kyllä. Ja selität sitä niin kuin, että selität 90-lukua. Mm. Ja ne on silleen, ää? Niin sitten mä mietin, että se on aina sama kuin Faija selitti mulle 60-lukua. Juuri tämä. Niin kuin jotenkin se, että totta, tämä on niin kuin tosi iso. No. Tai, se, tai hänen isänsä selitti hänelle jotain niin kuin, mitä, 20-lukua. Niin kuin jotenkin se, että Herranen aika. Just. Ja meille se on kuitenkin ihan semmoista, että se tuli tuossa. Niin. Ja just niin. kato, tiedätkö, niin. kyllä niin kuin mamba ja joo. Lähti, niinku. No mamba on vieläkin varmaan. <laughs> <laughs> no, asiat joo. ei ole muuttunut. Eli tämä on ehkä semmoinen niinku, yksi iso semmoinen, niinku, mikä on oikeasti vähän joutunut niinku, silleen käsitellä. all right, mä oon nyt se vanhus, joo. vaikka niinku, niinku, en nyt tietenkään vie miellä enkä ajattele enkä niin, olekaan niin. se vanhus vanhus. Joo, joo. Mutta sitten kuitenkin mä olen niinku, siinä lokerossa Joo. tämän minun lapsen lapseni silmissä. On, mutta kyllä ikä toimii ihan erilainen nykyään. Mä muistan ainahan ennen, kun oli niin 50-vuotislaajaksi annettiin kävelykeppi tai keinotuolia. se kyllä. oli niinku se, että nyt alkaa tämä ehto. Nyt Joo. kun miettii, että mäkin on siis neljä vuoden päästä 50. Kyllä. Ja mä jotenkin se, että no, kyllä mulla on vähän semmoinen olo, että on vasta alussa, mm. <laughs> niin kuin että mun mielestä on mennyt tosi nopeasti, ja en joo. ole kyllä valmis niin kuin, ruveta silleen, niin no nythän tässä voi tätä joo. ehtoopuolta ja ruveta katselemaan, ja toivottavasti ei tarvitsekaan, ja sitten ikinä tiedä, mitä tapahtuu, mutta sama musta olisi hassua ajatella sua, että sä siellä, no nyt minä sitten tässä keinutuolissa, joo, ja ruvetaan, keitetäänkö kahvit? Kyllä, ja niin kuin, ruvetaan mutta, rauhoittumaan. Joo, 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 joo. matlokin jälkeen päiväunet, ja en tiedä tuleeko matlok enää. <laughs> se, se, mutta, mutta toki... Öö, niin kuin niin sanoit, niin ei, ei tässä, ennehän 60-vuotiaana jäätiin eläkkeelle. Niin, niin no mutta me ei jäädä ikinä, mutta voidaankaan. Kyllä, <laughs> että se, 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 tämä aika siinä mielessä on muuttunut, mutta en mä tiedä, miten no, sen pienen lapsen silmissä ollaan, kun me sen nuorempia kuitenkin. Se kun sehän on totta, se on musta niin hauska, kun monihan on silleen, että sanoo vaikka mulle, että ei mä oon noin vanha, että mä oon kymmenen vuotta nuorempia. Mä niin, hmm. niin, mutta jos kysytään jotain vaikka mun teinikäisiltä lapsilta, niin, niin on ihan, sama yhtä. Aivan, yhtä aivan kategoriaan samaan kategoriaan menee. Mä muistan, kun sanottiin koulu, että millä se on että... No se on semmoinen tosi vanha, sitten mm -hmm. käy ilmi, että joku 27 mm -hmm. vuotta opettaja. Ja toisinpäin se menee sillä tavalla, että kun minun äitini 82-vuotias käy lääkärissä. Mm. No siellä oli semmoinen nuori, Joo. Nuori lääkäri oli... Todennäköisesti 55-vuotias. <laughs> Varmaan just valmistunut koulusta. Joo. Se on hyvä mutsi kertoa mulle, kun se oli lääkärissä. Se oli mahtava. Se on 75, 74 täyttää. Niin se oli mahtava. Tästä on siis jo aikaa, mutta se oli hyvä se lääkäri. Oli semmoinen nuori lääkäri. Niin se oli mahtava. Se jotenkin oli ollut ihan niin kuin näin normaalisti. Joo, ja se yhtäkkiä. Mikäs päivä tänään on? Ja sitten mietin, että tiistai, juu, aivan, aivan. Se testailit, eikö tällä lailla yhtäkkiä, että niin kuin, ja, mm, mikä se on sun toinen nimi? Ja sitten no mitä? Mutta mä ajattelin, että mietit tollaisen, multa kysyisi lääkäri tollaisen. Mikäs päivä tänään on? Ei mitään. Juu, ja sitten varmaan, aah, pitkälle edennyt dementtiä. mikä kuukausi? Onko syyskuu? Ei. Ei mulla olisi mitään ajoa. Mikä tulee syyskuun jälkeen? Marras. No mutta on. no, onko mä mietin tuota sitten, niin kuin, kun mietin että puheenaiheita meillä, niin onko se, kun no, sulla voi nyt puhua jo isovanhemmuudestakin, mutta niin kuin, m miten se on niin kuin Mikko, kun me ollaan näitä koomikoita, niin onko, onko Mikko Vaismaan samanlainen kotonakin? Onko se sellainen koomikko-isä vai se, on, onko se, mä ymmärrän, että koomikolla on rooli, mutta niin kuin, on, kuinka kaukana se on sitten kotimikosta? Kyllä, mä itse toivon ja ajattelen ja uskon, että kyse on todella lähellä ja. Se on todella lähellä sitä. En, en mä niinku, ainoa niinku, isoin ero on se, että mä oon ö, kotona ö, liian usein ö, liian kireä ja. Siis liian kärsimätön. Ja, ja. ja tämmöinen, joka aiheuttaa sitten semmoisia kiukkuja ja, ja no, typerää käyttäytymistä ja niin, niin. semmoista ärtymystä. Ja. Että miksi? Tämä asia ei ole sillä paikalla, missä mi, mi, miksi avaimet on aina väärässä paikassa. Ja... Sä oot ihan samanlainen lavalla. <hysy> niin, tätä <hysy> olisi <tarko> <hysy> Tämä, mä olisin tarkoittanut. <hysy> <suu> <hysy> siinä? <hysy> <hysy> Joo, no, mutta eikö se nyt ole aika normaalia? Se tässä? on normaalia, mutta muuten sit silloin, kun, silloin kun on semmoinen ressitön tai en ole kärsimätön, niin kyllä mä, kyllä mä niin kuin olen Joo. semmoinen samanlainen... Niin kuin kuin höpsyt, hassutteli. hassutteli mä kyllä. Aina kotona sille, että pyydän, että lapset istuu myös silleen, että ne laittaa tuolit muhun päin. Joo, kyllä. <laughs> Ju näin, kääntäkää tänne päin. Ja... Joo, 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 joo. Jo. Isi kertoo nyt hauskoja juttuja tällä. Ja laitatko lusikan pois ja keskityt nyt joo, tähän. Joo, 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 joo. Mä sanoin, että show tulee kuule <laughs> ruoan ja jälkiruoan välissä. Että <laughs> ei ole nyt tähän aikaan. No, mutta no miten sitten mä mietin, että kun säkin reissaat vielä enemmän kuin minä varmaan koomikkona niin kun sä teet niitä keikkoja kans ihan järjettömiä määriä, y y ympäri maakuntia, ympäri kyllä, maakuntia niin, sun muita. Matkustaminen on väistämätöntä. No, miten ihmeessä sä oot niin onnistunut aina yhdistämään nämä kaikki asiat? No ensinnäkin käyttämällä omaa autoa. Mä Joo. tänään taas tänne ajaessa autolla mietin, että eihän tämä nyt ekologista ole. Ei. Mutta sitten taas perhearvotkin on tärkeitä. <laughs> Vähän itsekkäitä, mutta tärkeitä. Kun siis pointti on se, että jos mä tänäänkin olisin Jyväskylästä tänne lähtenyt, ja. mulle riitti, että mä lähdin kello kahdeksan aamulla. Ja. Mä pystyin ö, tehdä aamupalan ja. perheelle, mä pystyin ö, syödä aamupalani vaimon kanssa. Ja. Ja sitten ulkoilutin koiran, Joo. jolta ei tullut pissaa, eikä mulla ollut aikaa enää mennä pidemmälle. Niin sitten mä vein sen tyttärille ja sanoin, että ehditkö <laughs> vielä ennen koulua koittaa saada pissat tulemaan äh, koiralta. Ja, ja, <laughs> ja, Hän on vasta luki, hän on vasta luki, jossa ei hän välttämättä. <laughs> sitten sitten lähinnä. No, juna nyt en katsonut aikataulua, joo, mutta, joo. mutta kyllä mä niin kuin tiedän sen, mm -hmm. että todennäköisesti 6.30 olisi lähtenyt juna. Joo, joo. Nämä olisi kaikki niin kuin jäänyt multa tekemättä. Mä en olisi aamulla voinut istua vaimoni kanssa syömässä aamupalaa. Joo. Tai toisipäin, en mä pääse siis niin. tuota, julkisilla. Niin, jos keikka, ei keikka, ei keikka, keikka ei, niin kuin, mitään toivoa. Siis... Kahdeksan jälkeen ei no, pääse. Se, siis, seitsemältä taitaa Tampereelta vielä päästä. Joo, no jo Helsinkiin lähtee kymppi viimeinen juna mm. mun mielestä Tampereelle. Yle. Tampereelta. Niin Just kun, näin. Ja sit sama sit ongelma toistepäin. Kuitenkin sitten taas autolla mä oon esimerkiksi, jos keikka loppuu täällä yhdeksältä, niin mä oon kahdeltatoista jos mm. Kaikki on niin kuin hyvin mennyt. Joo. Sitten mä oon aamulla ihan jo taas tekemässä aamupalaa perheelle. Limman. Toinen vaihtoehto, että mä jäisin tänne yöksi ja tuuste seuraavana päivänä, kun ja ne on jo... Ja itse Nimenomaan. Ja ne saisi siellä tehdä... Niin. Ja ulkoluttaa koiran ihan itse. Eli, eli tämä kyllä se on niinku siitä syystä on käyttänyt tosi paljon siis ja, ja. autoa, että ehtisin olla sitten perheen kanssa mahdollisimman paljon. Niinpä. Mutta mä oon aina välillä miettinyt, niin kuin, mä muistan, Pete Harjula taisi olla joku sellainen vitsikin, että tämä on outo, outo duuni, komiko homma, että sä ajelet kahdeksan tuntia Ouluun, kerrot siellä muutama vitsiä ja takaisin, että en, en mä ole tota, komikko, vaan mä oon vaan ihan hauska bussikuski tai joku tämmöinen näin. Se oli ihan hauska niin kun, huomio, että sitähän Eikä toi muka... suurin osa ajasta on kuitenkin. Joo, ja on, mu niin kuin... on. Ja mulla ei, mulla ei niin kuin, Ennen ollut oikeastaan autolle muuta merkitystä, että kun se nyt on niin. riittävän uusi, ihan vanha auto, ja sitten ää, se on toimiva. Ja. Mutta ei ollut, moottorin koolla ei ollut niin, niin. merkitystä, eikä, eikä tämmöisillä. Niin tuota, nyt sitten yllättävän paljon on tullut semmoisia asioita, sekä turvallisuusasioita että mm. mukavuusasioita, ja, ja. mitkä on niin kuin autoon – Tullut kriteereiksi, että minkälaisen auton ja. haluaa, koska se on kuitenkin melkoinen toimisto. No, a... siellä niin paljon istuu, että on se, niin kuin, eihän kukaan, joka toimistotyötä tekee, niin istu millään puupenkillä. Että kyllä mm. sillä on nahkapenkki, joka on säädettävä, ja, ja siinä on erilaisia hyviä ominaisuuksia, millä saa ajoasennon sen hyväksi. Öö, ja samaten niin tämmöiset niin hallintalaitteet tai joku mm. puhelimen Bluetooth. Ihan ehdotu. se on yllättävän tärkeää, että pystyy puhumaan. Joo, jo. <laughs> että se nimenomaan. Mutta mä oon mennyt koko kesän kuule, rikkinäisellä ilmastoilla. Voi niin, sanoa, se on, on. on, muuttunut. nosta hattua. On, on, muuttunut. No en mä... <laughs> ei me mennä siihen tässä podcastissa, mutta jumalauta, mä oon sen kanssa nyt taistellut. Nyt se on taas, mä käyn viikon välein nyt siellä korjataan, ja katsoo mihin se vuotaa. Ja me ei jo tiedetään, että se vuotaa, mutta ne löydä sitä Seuraavana että puretaan kojelauta. Joo. Et sieltä jostain, mutta taku on mennyt. Ja nyt riidellään, että joudunko mä maksaa sen vai ei. Joo. Ja mä, että en mä, tulin siihen tulokseen, että en mä rupea sitä se maksaa toista tonnia, jos se pitää se. Niin mä olin sille, että en mä, mä rupea sitä talveen vasten korjaamaan. No mutta ainakaan. Heikki, Heikki, Vaan me ollaan, jo me se. ollaan Me mennään sun autolla. <laughs> Mutta se on hauska, kun yleensä aina kaikki kolmikot on ollut silleen, että voidaanko mennä sun autolla, voidaanko mennä sun autolla sinne että voidaan, mutta mulle toimii ilmastointi. Ei mennä mun autolla, kuule. Ja nyt 90-luvulla, kun alkoi nämä yleistyä nämä Joo. ilmastoinnit ä, autoihin, niin oli tätä puhetta just, että <laughs> ne päivät, Joo. kun Suomessa on helle niin ne on niin yhden käden sormissa, että sen takia minä en ilmastointia tarvitse. Joo. Ja nyt se on niin, että kun toukokuu alkaa, nyt mä en väitä, että hellepäivätkään nyt onko kuinka paljon lisääntyvä pointti on se, että vaikka olisi siis 15 astetta Joo. ulkona lämmintä, niin se ilmastointi on jo ehdoton. Oi, eihän autot enää. siis jos sä avaat, ennen sä pystyy avaamaan ikkunat. Niin. Ja se oli niin kuin se oli edessäkin niitä, tiedätkö ne pikkuikkunat, ne mitkä ja takana. Ja ilma kiersi ihan mukavasti. Nyt sä avaat se vois... kuuluu vaan semmoinen kuin vieressä motorilla motarilla ja 180 ikkuna auki, niin ei onnistu. Ei, ei, ei onnistu. Kyllä sun auto, autolla on ei, ihan ei, no, <sukkutti> 180 <ja> muutenkaan, mutta, <skutti> <k> <sukutti> mut <sukutti> kun on kiire, niin täytyy ei, mennä. Mutta, no. saa auki kyllä, mutta se 180, joo, se ei onnistu. Sitten mun ikkunakin välillä menee, se mä tykkään, kun mä avaan sitä näin sähköikkuna tietysti pitää, niin kuin ennen vanhaa, sekin tuntui ihan naurettavalta ajatukselta. Jo se jos ei jaksa veivata. Joo, missä on nykyään kampi. Sitten mä että se on niin hauska, kun sä sen auki, puoleen väliin näin. että nyt mä nostan sen, mutta siinä on joku sähkövika välillä, että kun yrität nostaa sitä, niin se meneekin vaan takaisin auki, niin aukeaa enemmän se voi jumala. Tällä mä ajattelin, että mä menen. Mutta Kiia, tämä on maksettu mainos. <tä> Oo, on> oh. No onko sitten, mä mietin, että kun säkin istut autossa siis tosi paljon sun muuta, mutta sit sä oot kuitenkin tommonen niin liikkuja. Joo. Niin onko sulla siis ihan mielenkiintoista, että niin onko se niin sitten, no mä muistan, mä Lapissa sun kanssa talvella ja vitsi, mun tuli huono omatunto, kun sä oot aina joka kerta, kun oli se aika, että ennen kuin <tä on> siirrytään uuteen paikkaan, nyt meillä on tässä kolme tuntia aikaa, niin minä menin huoneeseen nukkumaan ja sä lähdit hiihtämään, että ehkä tämä on se vastaus tähän. Mutta teetkö paljon niin keikkareissuilla että sä pidät huolen, että sä urheilla ja liikkua vai? Joo, jos on ju just esimerkiksi sellainen hmm. nyt on parin päivän reissu, ja, niin kyllä mä koitan, koitan hoitaa sitä liikuntaa myös siihen. Ja se yksi syy on, tietysti se tulee ihan tuolta omasta kilpaurheilutaustasta, niin, niin. mutta myös ihan siitä edelleen, kun mä niin paljon istun autossa, Joo. niin mä haluan vastapainoksi niin tehdä liikuntaa ja pitää niin kun kroppaa kunnossa, koska kyllä, tuommoinen autossa istuminen mm. on, se on, on tosi raskasta. Noin kilpaurheilussa esimerkiksi matkustuspäivä ei ole lepopäivä. Joo. Eli se mi mi niin, me niin. mielletään niin, että… Jos on vaikka lähtenyt johonkin Keski-Eurooppaan, lentänyt sinne, sitten siellä on se urheilutapahtuma ja sitten lentää takaisin sitten vaikka viiden päivän päästä kotiin, niin sitä ei niin kuin ajatella, että se lentopäivä oli niin kuin lepopäivä, että seuraavana Joo. päivänä taas alkaa reenit, vaan suurella todennäköisyydellä su suurin osa tekee niin, että sitten se lentopäivän jälkeen, matkustuspäivän niin. jälkeinen päivä on lepopäivä, että se matkustaminen kuitenkin rasittaa. No, tätä pitää munkin käyttää enemmän. Koska se on aina, mutta joku aina sanoo, että no, mitä istut junassa? Mä sanoo, niin, se on yllättävän rankkaa. Joo, kyllä. Ei se, ei se ole ihan, se ei ole sama asia kuin se, että sä istut koton. Niinpä, niinpä. Mutta tämähän on sitten hyvä. Vitsi, meillä on tosi pitkä kiertue ja sitten me hiiretään koko ajan. Kyllä. on. Alkaa se. lokakuussa, niin Joo, lähdetään jo, jo Läh Lahdesta lähdetään jo. Vesijärven jäälle lokakuussa. Joo, kyllä se kestää siinä vaiheessa jo. Mutta tämähän on hyvä, että me voidaan urheilla koko ajan ja mä oon ihan silleen, että mitä se on tapahtunut? Mikon äh. kanssa kiertuen? herran aika kyllä näkee, että olet hyvässä kohdassa. ja olithan se Lapissa kävelyllä kerran. Kävin mä kävelyllä, joo. Joo, kävelin sieltä pyhätunturin maitoksen alas ja sitten ylös. Tuli ylämäki. On. Se oli ihan rankkaa. Mutta kyllä, ja se on terve mm, sielu terveessä ruumiissa. Nimenomaan, tiedätkö? Mä ostan kaljaa autoa koko ajan sä saat ajaa ja vaan Mikko, huomenna ei hiihdetä. <laughs> on. No mut mua, mua, nauratti, tuli mieleen, että ö, me oltiin huomenta Suomessa sun kanssa tuossa kesällä. Jep. Päästiin Antero Mertarannan kanssa sinne jutteleen, niin se oli musta niin hauska, kun se oli meille ne alkuun, että mistä me voitaisiin keskustella. Ja sitähän me ei keskusteltu yhtään niistä. Ei. Niin Sitten mä mietin, että kun nämähän on nämä yleisimmät aina, miten menee jonnekin Eh, niin mun yleisimmät kysymykset aina komikoilta, mihin on aika kyllästynyt kyllä vastaan, on aina tietysti, mistä sä saat sun aiheet, mm. mikä on aika tyhmä, ja toinen on, elääkö tällä. <laughs> mutta, mutta, mutta mun mielestä oli hauska, kun ne halusivat jutella siis siitä, että onko... Meillä on joku raja. Tai mm. siis, että mikä on, kun ihmiset suuttuu kaikesta, että voiko enää mitään sanoa? Mm. Tai mikä, miten se, eikö me jotenkin noin mennyt? Siihen, joo, joo, siis tämä, että mi mistä no, ne... voiko kaikesta puhua, ja tämä on aika tyypillinen. Niin no. päätä, että, <coughs> no, varsinkin nykyään, että se saa niin saa, no. onko jotain, mistä ei se voi puhua. Mutta kun se kysymys on mun mielestä jotenkin jo ihan niin kuin outo. Mm. Tiedätkö jotenkin, että, silleen, että, mi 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 että, että onko jotain, mistä ei enää voi puhua, ja sitten joo, ö, arkipäivistä. Tämä on ihan niin kuin yhtä, no. yhtä naurettava kysymys kuin, tiedätkö, tuommoinen. Ei mulla ollut mitään esimerkkiä tässä. Ei, mutta, ei, mutta, mutta, tuota, mutta ymmärsit mun pointin. Se sitten tämä on pointin. tosi hyvä jakso. Aina kuuluu semmoista outoa kolinaa taustalla. <laughs> ja sitten mä oon silleen, mistä, mistä aiheet? <laughs> mutta toi, on, toi on se, mitä nyt, nyt tietysti kun on, on noussut esiin tämä, mm -hmm. että saako mitään enää sanoa. Joo. Joka on, joka on niin kuin, niin kuin hassut. Tai, mutta ymmärrän sen taustan siitä, että se, mitä pidetään tämmöisenä niin kuin sopivana, mm. niin sehän on, on kyllä vähän muuttunut, että et, on, se on, on, totta se on niin kuin jo. totta, että, se, että ennen voitiin nauraa. Tuota, 90-luvulla nyt esimerkiksi erilaisille hahmoille, jotka niin, nii, oli jo, jo, jo. Tuota, etnisestä taustasta. Ja... Sitten se oli kaikille semmoista niin, niin kuin niin. Tai ei, nyt taas ei, ei nii, se varmaan ole kaikille harmitonta, ei. mutta siis, että se... se valtaväestöstä se, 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 tuntui niin, harmittomalta. Ei, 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 sitä silloin mietitty. Ei, niin. Nyt sitä on ruvettu miettimään, Joo. joka sitten tietysti aiheuttaa sen, että no kyllä, okay, saako mistään enää. Niin, niin, mutta kun toisaalta nykyään on edelleen, on öö, tuota, väestöryhmiä tai asioita, josta saa. Tai, niin, tai niin. ennen niistä ei vaikka saanut. Ja. ja nyt niistä sitten taas saa aika, aika paljonkin heitellä. Ja. Niin se on niin kuin – en mä tiedä, onko se aina niin kuin – vakio se, niin, että, niin, että, että jostain, jostain, ei. jostain, saa ja jostain ei. Mutta se on hassu, kun sitten taas mun mielestä taas sitten yhteiskunta on muuttunut, että paljon laajemmin puhutaan kaikesta ja muusta. Ja mm. Mulla on jotenkin sellainen fiilis, että päinvastoin, että saa puhua enemmänkin, kuin ihmiset Joo. jopa myös ymmärtää, mistä puhuu. Et, et mä luulen, että siis sen aikaiset 90-luvun huumoritekijät, ei ne välttämättä olisi halunnut tehdä tuollaista, mutta sitten tässä oli se, mitä katsojat haluaa. Teekö että on, on, muuttunut myös niinku katsojan kanta siitä, että niinku mitä he haluavat katsoa ja mikä mm. on niinku standardi tai niinku myös laatutaso siinä, Kyllä. joka kasvaa koko ajan. Kun mm. mä mä oon kuullut jotenkin koomikoidenkin olevan silleen, että ei oikein mitään se sanoo. Mä, mä en kyllä huomannut mitään. <laughs> Et oikeastaan ihan kaikesta on saanut sanoa. On tietenkin asioista, mistä en puhu, koska miksi puhuisi, jos mulla ei ole mitään sanottavaa? Siis? Joo, se on, se, on, se on siis sama ajatus mulla, että jos, jos en mä niinku saa siitä sellaista mitään hauskaa, plus että en, en, mä, en, en, en mun ole tarve mitä omia mielipiteitä niin. niin tuolla lavalla ruveta niinku kertomaan. Niin. Se ei ole mun juttu. Mä en koe, Joo. että minun täytyisi niin kuin, tulla jollekin statementien kanssa sieltä, niin kuin, että, että näin asia minun Joo, mielestäni jo, on. Jo. Ja niin saa tehdä, jos, jos löytää siltä hauskaa ja saa mm -hmm. mielipiteillään tulla sinne. Mutta mulla, mulla on jotenkin se, että mulla tulee niin tyhmä olo itselle, että no, no ei tosiaan asia näinkään välttämättä niin. ole. Että tämä nyt on vähän kaksi kaksi Joo, että jo, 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 jo. että tuota... Enpä nyt välttämättä tässä nyt ole oikeassa, niin, ei, Että niin. antaa olla. Et joskus kun tulee joskus ei, semmoinen ole, ajatus joo, mieleen, että, että no tästä mä kyllä, ihan. tämä mä sanon, niin sitten kun rupeaa tekemään sitä, sitä juttua ja se ja. tuntuu itsestä tosi hauskalta niin kuin näkökulmalta. ja, ja. ja loppujen lopuksi mä luen sitä, niin no tässä on lähinnä vaan se mun mielipiteeni, ja. jota mä vaan niin kuin vähän sille kärkevämmin heitän. Mm -hmm. Joo, et, et, ja se mikä niinku, se hauskuus tässä? Sitten, ja kyllähän se vähän semmoinen yksinkertaisesti kuuluu siis lajiin mun mielestä. Että näin se on, ja sit, mm. niinku, tiekst, koska muutenhan mm. se ei, jos tavallaan haluaisi sanoa mitä tahansa, niin koska kaikissa asioissa on monta puolta. Joo, joo, se ei vesittää mut, se vitsi. Mutta mut on se totta, mäkin aina mietin, sit kun joku oli kanssa, että no että pitää puhua jostain sodasta vaikka, tai jostain että minkä ihmeen takia mä puhuisin nyt täällä meidän yhteisessä ihanassa illassa, missä tarkoitus on nauraa sun muuta, Kyllä. niin toisin tällaisen asian, kuin näin kamalan asian, kuin vaikka, vaikka silloin kun Ukraina sotaa tai silloin, kun Kyllä. tämä laajeni, tämä, tämä näin. Niin, kai se alkoi jo niin kauan sitten. Mutta, niin kuin, mutta että miksi mä puhuisin siitä, jos minulla ei ole mitään sanottavaa, vaan sen takia, että Ette. se on nyt ajankohtaisesti. Eihän minä puhu presidentin vaaleistakaan, kun ne on ei. ajankohtaisia, niin. koska jos, ei minulla on mitään. Jos ei siinä ole mitään heittää. Niin, niin, niin mutta se on niin hassu, että se on koomikon velvollisuus. No ei, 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 ei ole velvollisuus, mieltä. mutta se, semmoisia koomikoita Köhö. on, ja, ja ne tekee sitä taitavasti, niin. ja, ja silloin ne... Kannattaa tehdä, koska niin, ne kannattaa. osaa sen tehdä, Nimenomaan. mutta jos ei ole semmoista niin kuin, ö, fiilistä tai ainakaan taitoa tai motivaatiota, että, just, että nyt, nyt on tapahtunut joku tämmöinen ajankohtainen asia. Oli se sitten positiivinen tai negatiivinen, niin tästä pitää, tästä pitää, nyt kun tämä on ajankohtainen, joo. niin tästä pitää. Niin ei, ole, ei ole semmoista pakottavaa tarvetta, enkä ihan sama juttu, en koe, että se on koomikon tehtävä. Ei, ja sama se on, että, joo, että saako, saat saa tehdä ihan mitä vaan, älä on mulkku, että se niin, niin kiva. Mitä että... tahansa voi tehdä mun mielestä, jos... Öö, niin kuin yleisö nauraa. Niin. Koska yleensä se menee niin, että jos se menee jonkun yli, niin yleisöhän ei silloin niin. naura. Että nyt niin. Niin kuin herää kysymys siitä, että voidaanko me kauheasti syyllistää vaikkapa taas 90-luvun mm. näitä hahmontekijöitä Joo. siitä, että Joo. ne teki sellaista. Kun yleisö nauro. Niin, mutta kyllä se on joskus, musta tuntuu, että yleisö nauraa myös vähän väärille asioille. Siis mulla oli joku vitsi, ja mä nyt pitäisi kertoa sitä tässä näin, mutta mulla oli sellainen, ja se oli, niinku, se oli mun mielestä sarkastinen, mm. että näin toimii ihminen. Ja sitten mä muistan, kun tuo ilmapiiri oli jotenkin muuttunut tuossa viime vaalien alla, kun tuli tämä Persujen niinku, hallitus. Yhtäkin mä kerroin sen, ja sitten jengi on silleen, nimenomaan, ja nauru, näin se just on. Ja mä sanoin, että nyt tämä vitsi meni niinku, kokonaan ohi, Tiedätkö, että mä nauroin niinku ihan just niinku liioitellusti tälleen, että näinhän kyllä. se on se, nimenomaan noin se on, kyllä se on ne vihervassarit, jotka tuon aiheuttaa. Mä ei kun, oi ei. Niin, <laughs> mutta, edään, mutta sitten viikisin. taas, niin, että, että, nyt, niinku niin mä tarkoitan sitä, että ollaanko me koomikkoina mm. syyllisiä siihen, niin. että niinku jos me kerrotaan jotain, niin kuin, niin totta. Tiedätkö mitä mä tarkoitan? Siis joo, sitä, joo, että, joo. että missä menee se yleisön vastuu ja missä menee koomikon vastuu? Kai, totta kai. Koomikon vastu on ehkä just, mun mielestä ehkä just se, että eihän kukaan puhu siellä lavalla jotain arvomaailmansa vastasta. Niin. Tai sen takia, että sais naurut. Joo, Tiedätkö, että se kyllä. Olisi vaikka, että kyllähän kyllä. varmasti me löydettäisiin vaikka, että puhuisi umpirasistisia asioita, niin me varmasti saataisiin sinne sata katsojaa nauramaan, jotka olisivat samaa mieltä. Mutta itse olisi silleen, että niin mä vaan nauraisin, että tässä on nyt tämmöinen, että mä, mä, mä toimin moraalisesti väärin, koska mä en olisi ole tätä mieltä. Kyllä, niin kuin, että kyllä. Se olisi niin kuin kyllä. Koska haastava. siis osa näistä jutuista, siis nyt pitää aina vähän erottaa niin kuin rasistisia juttuja ja, ja muuta, mutta osa näistä on myös enemmän tai vähemmän semmoisia niin sanotusti mielipideasioita. Niin. Niin, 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 niin. Jos mennään vaikka poli poliittiseen joo, huumoriin, joo. niin nehän on ihan tämmöisiä niin kuin myös oma, niin. omia niin arvomaailmaa, mutta myös ihan tämmöisiä mielipideasioita. Niin on. mutta niissä on, että totta kai poliittisessa huumorissa on aina se vaara, että, että sit lyö niin vaan isolla lapiolla niin. lehmää ja niin. sieltä puuttuu se niin oikeasti se niin kuin, Nerous. Joo, joo, joo. Sen takia mä en niistä puhu, kun mä ymmärrän. Niin, se on just niin että se, se niin että niistä pitäisi se... ymmärtää, että niistä tulee niin kuin nerokkaita. Niin, se on totta. No, onko Mikko, mä mietin tätä näin, nyt kun me ollaan uusiakin juttuja tänne kiertueelle ja muuta, niin mi, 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 mikä sun, sun niin kuin tapa on lähteä rakentamaan niin kuin uutta materiaalia? Ihan mielenkiinnosta kysyn vaan. Tota, se menee varmaan pääosin sillä tavalla, että tulee semmoisia aihioita ja. mieleen. Ja, niitä, pistää niin, pistää ylös jossain joo, vaiheessa kyllä, vaan niin yleisesti semmosia. ja sitten jossain kohtaa rupeaa purkamaan. Sitten niitä rupeaa niin kuin tosiaan purkamaan niin, että todella, että mulla on näitä aihioita ja lähtee niistä sitten niin kuin kehittelemään. Ja. ja sitten voi käydä niin ja Usein on käynytkin, että loppujen lopuksi se aihe ei ole se, niin se ei ole se juttu, sitten se ei ollut se. Mutta siitä lähtee assosiaatioilla. Ja. Öö, se juttu lähtee kehittämään niin toiseen suuntaan. Sitten huomaat, että loppujen lopuksi tämä mun alkuperäinen aihio. Ei tällä nyt ole tässä enää ole mitään merkitystä tällä alkuperäisellä. Ja. Niin mä, se voi niin heivata pois ja keskittyä siihen, ja. mihin se juttu oli loppujen lopuksi mennyt. Mm. Öö, se on siis semmoinen niinku työstötapa. Sitä no. on tietysti ihan vaan semmoisia, että jotkut tipahtaa vaan niin. niinku Joo, syliin. syliin suoraan. Joo. Ja se on lähestulkoon valmis juttu Joo. suoraan sellaisenaan. But onko se sitten se prosessi sulla silleen, että teetkö sä ihan niin kuin että olet sä niinku himassa ja kirjoittelet ihan niitä kokonaan en... vai onko sinulla sama kuin mulla, että enemmän sille, että nyt mulla on tämmöinen ajatus ja sitten se sit puhutaan lavalla? Joo, tämä on niinku lähempänä sitä. Toki kyllä mä teen niinku, ö, sitä, että mä Puhun sen esimerkiksi sanelimeen, joo, tai jo, jo, puhelimen jo. sanelimeen, e, ja, tai sitten pistelen ranskalaisilla viivoilla tonne tuota, niin kuin, muistioon. Ja nyt mä just katoin yhtä juttua, yhtä tämmöistä aihiota, ja mä katoin sitä, ja kun oli ranskalaisilla viivoilla, niin kyllä mä joulunkin verran joudun hakea, että niin mitä mä olin tässä. <laughs> kun se silloin tuntui hirveän selkeältä, ja, ja, että, jo, jo. että joo, joo, ranskalaisilla viivoilla joo, vaan, jo, jo. mä tämän saan tästä kiinni. Ja. Nyt kun mä katoin sitä, niin mä... Jonkin aikaa joudun miettimään, että nyt mä en saa ihan kiinni, että mitkä mä olin tässä ajatellut, että mihin tämä oli niin kuin tarkoitus Joo. liittyä, mutta kyllä se siitä purkautui, kun mä vähän aikaa muistelin. Mutta en ole siis semmoinen, en kirjoita sanatarkasti. Se menee sanatarkaksi kyllä. Totta kai menee toistolla. Toistolla, mutta, mutta se alkulähtökohta ei ole sanatarkka, että sitä vaan sitten huitelee menemään ja katso. Se on musta, mulla on sama, ei ole mitään juttuja jo tavallaan kirjoitettuna, mm -hmm. niin kun on näitä ranskalaisia viivoja ja sitten on niin kun se, että mutta ei ole ikinä ollut mulla mitään kansiota vaikka, missä mä mm -hmm. näkisin minun niin koneelle kirjoittamani jutun. Mikä tekee siinä mielessä hauskaksi, kun sä haluatkin tuoda jonkun tosi vanhan jutun. Mäkin oli jossain käykään, että joku tuli oikein pyytämään, että voisitko tehdä sen sinun sisustus, että se on, Me aina katsotaan sitä kuule aina ja se on meistä niin hauska. Ne voisitko sä tehdä sen nyt livenemässä? Totta kai voi, jos mä... mä se, Eihän, mistä mä tiedän. Lopulta mä katsoin ja. sen Ruutu plusasta, koska se on ollut ne, telkkarissa. Niin sieltä joudun katsoa sen. Aha, ja. Aivan, aivan, kun ei, ei niinku mitään Joo. muistikuvia. Joudut ottaa tuota niin. Tota, kun... niin tilauksen. <laughs> Jouduin, että nyt mä maksan sitä sitten. <laughs> mulla on kyllä kansiossa, mutta Joo. ne ei ole sanatarkasti siellä, Joo, vaan jo. ne on ne ranskalaiset viivan. Nimenomaan. Että, ne, että sillä tavalla mä löydän kyllä vanhan juttuni, Joo. mutta mä en löydä sitä välttämättä siltä, koska siinä käy myös usein niin, että se kehittyy se juttu sitten. Niin, kai. ja ne jää monesti kirjoittamatta ylös. Joo. Ne, mitä siihen on kehittynyt uutta. Niin ja, ja se on ärsyttävää myös nyt, kun tuli toi Maikkarin se komedia, klubi, joo. se ohjelma, ja sehän siis ei, ei se ollut ärsyttävä se ohjelma, vaan se, että kun me kuvattiin se silloin tammikuussa 23, niin? Öö, tammikuussa? Nyt on 24. Tammikuussa 23, joo. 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 Kyllä. Ja sitten kun se tuli telkkarissa vasta nyt viime keväänä, kun se Jek. alkoi, ja mullakin oli ne jutut, mitä minulla siellä osa oli, ja mä olin että niin, nämä olivat no, oli tosi hyviä juttuja silloin. Mutta sitten kun se telkkari on tullut, mä jatkoin niiden tekemistä, joo. ja ne kehittyä, ja kehittyy sitten mä näin sen telkkariversioon, mä olin että niin paljon parempi juttu nyt. Niin kuin, että miten, toihan on niin kuin ihan raakille. Vaikka silloin se oli musta niin kuin joo. parasta, mitä mulla joo. sillä hetkellä oli. Niin. Oli Niin, nyt sitten harmittaa, että et se voi enää tuonne lähetykseen, että hei, kuvataan uudestaan. Joo, Just. <laughs> Joo, joo. Kyllä. Kyllä ne kehittyy matkan varrella ja se on kauhean kivakin. Se on, se on yksi tämän työn suola saada uusia juttuja. Niin, no. Ja sen jälkeen, kun saa uusia juttuja, niin sitten vielä, että kun ne kehittyy ne uudet joo. Ja sitten mulla, käy hauska semmoinen, että sitten kun mulla on settilista, mihin mä kirjoitan, mitä mä teen. Ja ne nimethän on ihan täysin niin aina on esiintyjästä itsestä. Eihän kukaan puhu sun jutusta sillä nimellä, koska, kun sä itse puhut, koska eihän toiset kuule sitä. Mutta mulla on esimerkiksi se juttu, missä mä matkin näitä, että, että, mikä röyhkeys, että mulla on se vanhan ajan kieli sun muu. Kyllä. Mutta se jutun nimi on Tytöt, tytöt. Koska Joo. siinä aikaisemmin oli semmoinen pätkä, missä oli sille, että mä huomasin itseni päästämään tämmöisen sanan, ja mikä musta on tullut, että miten vanha mä oikein ole ja muuta. Ja se on jäänyt kokonaan pois. Ja se on pelkästään Joo. toi act out-tyylinen, tiedätkö, se juttu, Kyllä. mikä mä oon joskus vaan impronnut siellä lavalla. Joo. Niin sit se on niin hämmentävää, kuin settilistaa katsoo, että et sä puhunut mitään mistään tytöistä. Mä sit Tuttu, niin. tuttu, juttu. <laughs> joo, tänään viimeksi mietin ihan samaa, että mulla on juttu nimeltä moi, eikä joo. se liity siis siihen. <laughs> mä aina irti, se siis, moi, niin mä että no hyvä, että sä oot, muistat, mitä sä aloitat kertaan. Moi. Joo, se on, se on sitä varten siellä, että mä tiedän, että sanon moi. Joo. Sitten tai ihan sekaisin, jos sanotaan muuta. Mulla lukee joskus, kun mä MCnä ollut, niin mulla lukee ihan settilistaskin, tervetuloa. <laughs> mä muistan sanoa, että mä suoraan lähden menee jonnekin. no onks sulla sitten ikinä silleen, kuinka valmiina sun jutut on, kun sä meet niitä lavalle testata, tai siis just sanoit, että ne on vain enemmän ajatuksia tai aiheita. Mutta onks sulla ihan silleen, kun mä huomaan, että mulla on monesti se, että mulla on niitä ranskalaisia viivoja, mutta ei siellä ole panseja, Siellä on vain setappeja ja sitten mä toivon, että sillä lavalla tapahtuu jotain, että mun tulee joku hauska asia mieleen. Totta kai mä oon joihinkin miettinyt, että on niin näin, näin tää hauskaa, tää on hauska näin. Mutta sitten mulla on ihan vaan silleen, että musta tässä on jotain, mutta mä en tiedä mikä tässä on se punchline. Ja sitten mä vaan toivon, että samalla kun mä rupean sitä puhua, niin jotain tulee. Hirveän usein ei tule. <laughs> mutta hirveän usein sä kokeilet. Hirveän usein mä kokeilet. Tuossa on sillä tavalla, että mä Kuitenkin sen verran harvoin käy niinku johtuen ja siitä, kun ei tuolla niin, niin, Jyväskylässä taas niin kuin montaa sellaista mahdollisuutta on, niin tulee vähemmän käytyä, niin sitten kun menee, niin koittaa, että siellä on oikeasti Joo. jutuissa pantseja. Joo. Sitten se olisi varmaan eri asia, niin kuin sulla on tilanne, että olet niin. niin väkisinkin tulisi varmaan semmoista, että sitä nyt vain menee vaan sinne Joo. ja katsoo, että mulla on nyt tämä ajatus ja katsotaan, tuleeko tästä mitään. Mutta, mutta kun sen verran harvemmin käy, niin koittaa satsata sitten, että se olisi oikeasti niin. Niin kuin niin, niin. semmoista juttua, no se jotta saisi sen onnistumaan. Joo, niin kuin hän sanoi joskus, että lava on arvokasta, älä tuhlaa sitä, niin minä tuhlaan kyllä. <laughs> Ihan täysillä. oikein hävettää. Mutta se oli treeniklubilla, siis mä muistan, Kallion kepikö se mulle heitti. Sä oot varmaan sen kanssa puhunutkin sitä, että kun menee treeniklubille, niin ei kuitenkaan niin jotenkin ei osaa olla ottamatta niin impulssia yleisöstä. Niin. Ja, ja sitten käyttää aikansa siihen yleisön kanssa. Se joo. on niin kuin kivaa ja se joo. toimii, mutta se on vähän semmoinen, että no joo, mutta kun mun piti reenata niitä juttuja, Ei, niin no, piti reenata. Niin siis toi käy tosi usein. Me joskus Mujusen kanssa, kanssa juteltiin siitä, että jos voitaisiin Lotossa, niin tekisi vaan hyviä treeniklubeja. Eikö teillä täytyisi tehdä muuta, koska ne on niin hauskoja, ne no. on usein pieniä, se tila on ihana, joo. kaikki tietää pelin hengen. Ja mäkin on tehnyt niin hyviä keikkoja, että tämä on ihan täydellinen keikka. Ei ne jutut toiminut yhtään. Mm -hmm. Eli siis ne ei yhtään toiminut, mutta siinä tilanteessa voi pelata ja kyllä. leikkiä sillä epäonnistumisella ja muulla. Ja sitten tulee tosi hauskaa. Ja sitten sä sainko mitä halusin? se en. en, en niin kuin, mutta niinku hyvä keikka. Oli. Joo, hyvä keikka oli. Ja sitten ehkä se on se tärkein kuitenkin. Mutta se on kyllä. kyllä paha, koska jutut ei edisty yhtään. <tämmen> että tällainen kierto, jutut ei edisty, Mikko tee jotain Tämä <tämmen> on hyvin, hyvin outo kiertue siinä mielessä, että me tehdään se yhdessä, mutta minä esiin viisi minuuttia ja Mikko tekee loput <tämmen> <tämmen> Ja sen viisi minuuttia niin Heikillä ei ole Ei ole panseja Toivotaan, <tämmen> että jotain tulee, <tämmen> jotain tulee. <tämmen> Joka kunnalta vaan niin kuin se paikkakunta on jo, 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 aihe Joo, joo, joo Ja katsotaan, että sitä tulee että jotain mm, hö, Ylivieska, no, sehän on Miten eroaa alivieskasta? Se oli hauska reikin <laughs> Joo, mutta miten eroaa ylivieska alavieskasta? No, toinen varmaan ylempänä. Kumpi? Ala. Niin, no. niin katsotaan, mä ajattelin, että tämä on kompa. Siis, missä se johtuu, että se on ala? No. No, koska ainahan puhutaan yläjuoksusta ja alajuoksusta. Niin just. Ja silloin se, tota, mikä siellä nyt sitten ikinä virtaakin kohti niin. tota, tätä perämerta. Vieskajoki. Niin, joku Vieskajoki, niin tuota, se yle, yli Vieska on siellä niin kun, enemmän sisämaassa ja vähän alempana, siis etelämpänä. Joo. Ja sitten se virtaa sieltä menee alavieska, joka on alempana virrassa. Okei. Toivottavasti Onko se alempi, alempi virta, onko se alempi virta, niin kuin aina lähempänä sitä, minne se laskee? Kyllä, eli mereen. joo näin. Niin. se katso, minne niin niin se laskee, niin säkin pääsit hyvältä mm. tästä, minne laskee, niin se on alempana. Mä jossain kohtaa ihan aikuisena vieläkin mietin, että Joet tulee sille, että se vesi tulee sieltä merestä, mm. <laughs> että se menee sitä kautta. Kyllä, siihen, jos niin että... käy, niin se on, sitä kutsutaan tulvaksi. Totta. Vitsi, mun tulee mielenkiintoinen kierto. Me tulee hyvässä kunnossa. Mä opin uusi, uusia asioita. Siellä me meidän kuule maisterimiehen kanssa mennään ympäriinsä ja Mä opin kaiken. Joo. tähän täytyy kyllä toki sanoa, että nyt jos joku ylivieskalainen, alavieskalainen kuuntelee. Sen mä tiedän, että ylivieska on siis jo, etelämpänä, jo, jo. kun alavieska. Se on varma. Mutta oliko tämä oikea selitys asialle, niin ottakaa, ottakaa yhteyttä tuota tähän meidän chattiin. Joo, joo. Chatti numero on. E, tai voi olla tähän sähköpostia. Mun sähköposti on tuon Ali ali.com Siihen voi jos, jos, mä olin pahasti väärässä. Joo, mutta tota, mut hyvä. Tulee hauska. Mä, mä voin kuvitella kuulee, että mä oon viikko ajeltu yhdessä autossa ja sitten pikkuhiljaa, kun sä oot opettanut mulle paljon asioita, niin sä oot no mistä mä oon tosut kyytimät? Mä tuun omalla. Eihän se toimi ilmastointi. Ei haittaa. <coughs> ei haittaa. <tos> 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 Minä tulen omalla. Eihän se, ähän se, ähän se toimi. Se, se ei lähde käyntiin. Minä tulen omalla. Mutta se on kyllä hauska. Mä joka paikkakunnalla tai minkä mi ikinä ajetaan, niin mä mm -hmm. näytän sulla aina. Tuossa on toi. Tiesitse muuten, mistä toi nimi tulee? Joo, joo, joo. Mutta aina on hyviä. Kyllä me jotenkin pitää saada sinne keikoillekin noi. Siis ei nyt ehkä opeteta, että mistä, mikä on ylivieska ja joo, alavieskan tietysti. ero, mutta, niin kuin, mutta jotenkin silleen, että saa sen siihen. Sitten tosiaan, mä odotan ihan innolla, että mitä kaikkea keksii. Kyllä. Joo. Suomen kiertäminen on hauska. No on se, on se. Ja pakko myöntää, että kyllähän nyt kun ajeli tuossa noin, niin nyt kun tuli taas, lauantaina Haustulankaan Nakkilasta pois ja tuli se pimeys. Niin sitten miettii, että miksei näitä kiertoja tehdä niinku toukoviivaa, tiedätkö, heinäkuun loppu, Olisi hmm. niin mahtavaa ajella, mutta ei taas. siellä. Me mennään marraskuussa. Marraskuussa pimeessä, on noin kesäilat, on mahtavia ajaa. Oh. Ne, on, ne on upeita, mutta tota, me lähdetään aamulla pimeessä ja niin, Vaan. se on aina keväällä, sit, kun huomaa sen, että kun alkaa silleen, että yhtäkkiä sä että sä menet keikka paikalle ja on valossa. Joo, ja sitten on silleen, että herranen aika, joo. nyt tämä alkaa. Ja sitten me ollaan silleen, että saako näitä verhoja yhtään niin. kiinni. Oh, niin joo, ei täällä pysty olemaan. Ihan... ihan Stand-upia tehdään pimeässä. <laughs> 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 Miksi nämä tehdään aina marraskuussa? <laughs> no, se, oli, kyllä, <laughs> se, <oli, laughs> se oli tosi outoa nytkin Nakkilan kesäteatterissa. Se ulkokatsomo vaatii, mä haluan tämän pimeäksi. Joo. Se on mahdollista. Sammuttakaa aurinko. <laughs> Onko me jotain jätesäkkejä? Meidätään, Eikä Raiderissa lukenut, että pitää olla pimeä, pimeä. tila? Tämä ulkonäyttely. No tullaan takaisin sitten pimeällä. Ollaan marraskuussa. Joo. Ei kukaan tuu, täällä sataa lunta. Niin lähdettekö ehdottaa sitä sinne? Että... Tämä oli tosi hyvä, hyvä, tila, tämä on tosi Joo, mahtava, jo. mutta voisiko tämä, niin jos marraskuussa? Joo. Tässä tosi kiva. Tuotte jotain lämmittimiä ja jengille vilttejä, kyllä ne siitä. <tos> <tos> on. No, ee, mä en tätä ole yhtään sanonut, mutta kun on ollut tapana se meidän ee, oikeassa, siis silloin kun tulee ensimmäistä kertaa, niin on tämä komedia muisto. Sitä nyt ei tietysti tarvitse kertoa, koska se me käsiteltiin silloin viime jaksossa. Se on muuten jakso numero 11, kannattaa kuunnella, jos et vielä kuunnellut tai katsoa. Ee, mutta haluatko suostella jotain kuulijoille muuta kuin W-showta? Niko Kivola kirjällä. Niko Kivelä, iso riski. ski, kaksi, kaksi. Se on hyvä. Kaksi. ja tuota, ää, ää, ei muuten nyt, mä, ajattelin, että onko mulla joku, mm. joku en yhtään niin, valmistanut suomalaista. Niin, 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 mä niin, mä miettiä, että onko joku, niin esimerkiksi, mitä mä oon katsonut ja mun on ollut loistava, niin ei, ainakaan heti ei tule. Ei tule Nyt on ollut niin huono. Nyt on ollut tosi huonoja. No, kun mäkin rupesin miettimään, että kai jotain niin suositeltua, mäkin, mä on aivan sama. En mä kanssa keksi niin mitään. ensi keväänä komissaario Palmu helmikuussa vielä. Ai niin se jatkuu sitten. <laughs> vielä 12 esitystä. Vielä tulee, sä menit sinne vielä sitten. <hankin> Joo, tämän, tuota, Tampereen kiken, Kyllä. Joo, mutta sehän oli kanssa, sitähän te silloin teitte just kun, se sehän oli koron, hetkinen. Joo, se oli just sitä Se oli just sitä, silloin me viimeksi puhuttiin sitten paljon nyt sitten sä syksyllä voinut ottaa, kun meillä on tämä kierto. En, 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 en missään tapauksessa halunnut, kun mä oon, Heikki menee edelleen nyt. No kyllä, minä nyt komissaario palmun edelleen menen. Mutta helmikuussa olisi tarkoitus vielä. No niin, no mutta sehän on hyvä. Eli nyt tuutte katsoa w show ja sen jälkeen meitä Tampereelle katsoa komissaario Palmun, onko joku lisää? Levätkää rauhassa, Levätkää rauhassa, komissaario Palmu. Kyllä. Nimenomaan. No mutta hyvä. Kiitos Mikko. Ollaanko me käsitelty nyt kaikki tähän tämä vai odotetaanko me kolmanteen jaksoon sitten? Niin, kolmas jakso sitten. kyllä sieltä jotain vielä löytyy. On saattanut tulla lisää lapsia. Niin, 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 niin. niin. Suun ilmastointi ehkä toimii, niin sitä ei, ei enää todennäköisesti. Käsit. Kaksi asiaa, mitä mulle ei toimi, on ilmastointi ja mun hammasimplantit ei, eivät, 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 luudu. <laughs> se, on ja se kumpaan, kumpaankaan ei ottaa kuuta. Kyllä kuule Heikki, Heikki sulla on mennyt niin 25 vuotta sitten takuun. Niin on, niin Se, se on se 150 000 kilsaa. Se on siinä sitten se lähtee. <laughs> takuu pois. No mutta kiitos Mikko, kun tulit vieraaksi. Tämä oli meidän Vitsitsikseen podcast tällä kertaa. Seuraava on vieraana taas Mikko Vaismaa ja sitten me jatketaan tätä. Ja tämä on nyt tämmönen uusi. Ei oikeasti Joku muu vieras ensi kerralla. Mutta kiitos, kun tulit. Kiitos. Kiitoksia. Moi.